Iltasatu. Olipa kerran, kauan sitten, pieni unohdettu Nalle. Tämä asui yksin pimeässä ja synkässä metsässä. Hänen luokseen saapui haltija, joka lupasi tuoda valon metsään, jos vain Nalle tottelisi häntä antamassaan pyynnössä. Haltija pyysi Nallea etsimään metsän suurimman ja kauneimman kukan. Nalle etsi ja etsi. Mutta lopulta havahtui siihen, ettei pimeässä ja synkässä metsässä kasvanut yhden ainutta kukkaa. Kun Nalle lopulta suruissaan palasi haltijan luokse kertomaan tälle, että tehtävä olisi mahdoton suorittaa, hän ei enää löytänyt haltijaa, vaan tämän kirjoittaman paperin, joka oli jätetty metsään. Nalle poimi paperin maasta ja katsoi sitä. Paperissa luki ähkutti. Sitten Nalle jäi taas yksin pimeään ja synkkään metsään. Hyvää yötä.